juttu, mutta se syntyi siinä ihan yhtäkkiä Olli Borgin luennon jälkeen. Se on erikoinen juttu. Miksi sitä sanoo? Se on jotenkin semmoista jonkunlaista, osittain myös semmoista kohtalojohdatusta. Sisustusarkkitehti, muotoilija Yrjö Kukkapuro syntyi huhtikuussa 1933 Aution kylässä Viipurin maalaiskunnassa. Perhe muutti Imatralle isän työn perässä Yrjön ollessa 3-vuotias. Jo lapsena hän harrasti intohimoisesti piirtämistä ja puutöitä ja hakeutui Imatran taidekouluun. Opettajansa Unto Pusan kehoituksesta hän päätti pyrkiä graafiselle linjalle taideteolliseen oppilaitokseen. Kohtalo puuttui peliin ja Yrjön tulevaisuuden suunnitelmat saivat uuden käänteen, kun hän myöhästyi pääsykokeista. Tapasin Helsingissä sitten Holovaisen Venaan, joka sanoi, että Ateneumissa jostain syystä. Kun hän oli päässyt sisustuslinjalle, sisustusarkkitehtuurilinjalle, taideteolliseen oppilaitokseen Ateneumiin siihen aikaan. Joo. Niin hän sanoi, kuule ykä, kun mä muistan, että olet piirtäjä, niin sä lähet nyt sinne Buumonille, kun ne tarvitsee apupoikaa siellä. Ja mä sanoin, kuule, kun minähän olen aina haaveillut graafisen suunnittelijan ammatista. Sanoin, että kuule, sä opit piirtämään siellä enemmänkin kuin missään mainostoimistossa. Meet sinne arkkitehti Kudratsevin, apulaiseksi. Ja se pani mut piirtämään tyylikalusteita yksi yhteen puhtaaksi isolla pöydällä. Ja todella minä opin. Ja sitten kun me pyrin seuraavana syksynä sisustukseen Ateneumiin, niin mä pääsin heti suoraan ensimmäisille pisteille. Se oli niin kova koulu. Ja siinä sitten tavallin Irmelin, hän oli päässyt myöskin tuonne Ateneumiin graafiselle tai semmoiselle maalausosastolle. Ja me tavattiin siellä elämänmallin piirtusluokan edessä. Ja Irmeli sanoi, että ei kun minä sanoin, että missä se kirjasto on täällä, kun pitäisi mennä kirjastosta lainaamaan, mutta mä en tunne Helsinkiä, kun tuli justi Imatralta, niin Irmeli sanoi sieltä ikkunan laudalta hyppäsi Ateneumissa, että mä voin viedä sut kirjastoon. Ja hän vei mut kirjastoon ja 2 viikon päästä mentiin kihloihin ja seuraavana keväänä mentiin sitten avioliittoon. Ja siitä saakka ollaan nyt yhdessä eletty. Ja sitten Irmeli on aina tehnyt näitä taidetöitä ja minä rupesin sitten piirtämään huonekaluja, kun sattui niin kumma tapaus, että kun siellä oli Ateneumissa järjestettiin kilpailu, huonekalukilpailu, niin eikö minun pitänyt voittaa siinä ensimmäinen palkinto. Ja se antoi sellaisen sysäyksen, että rupesin suunnittelemaan huonekaluja ja koko mun sisustusarkkitehtuurihommat jäi syrjään. Minä rupesin vaan huonekaluja suunnittelemaan. Niitä mä oon koko ikäni tehnyt. Kerropa sit siitä, kun sä olit siellä Olli Borgin luennolla ja mitä sitten tapahtui, kun sä ymmärsit niin kuin ergonomian merkityksen. Niin, joo, no se oli sitten taas semmoinen erillinen sysäys. Olli Borg sai Ruotsista semmoisen yhden tohtorin väitöskirja, missä se oli tutkinut selkäsairauksia ja totesi, mitä tuolilla on vaikutusta selkäsairauksiin. Ja sitten kun Olli Borg sen meille selosti, sen homman, niin silloin me juoksin suorastaan pois. Sanoin, nyt minä tiedän, miten huonekaluja suunnitellaan, kun minä sain sen ergonomian löysin siihen. Se ei ollut pelkkää piirtelyä, vaan siinä on ollut aina tämmöinen niin kuin lääketieteellinen ja ergonominen tausta aina. Ja se oli ratkaiseva, Olli Borgin luento. Ja eikö niin saanut alkunsa sitten karusellituolin suunnittelu kanssa? Joo, kyllä. Kiva tarina. Siitä läksin heti piirtämään
semmoista vartalotuolia. Tässä on tää sun ikoninen karusellituoli. Me vähän siitä puhuttiin tossa aiemmin, mutta sä voisit kertoa meille sen tarinan, miten koko tää karuselli-juttu sai alkunsa. Rupesin kipsistä ja säkistä ja kaikista palikoista rupesin veistämään sitä. Ja keholla koko aika kokeilin ja Irmelikin kokeili sitä ja kaikki työntekijät kokeilin, missä mulla oli yhden tehtaan nurkassa oli se vuokrattu semmoinen paikka, missä mä piirsin sitä, veistin sitä ja sitten kun mä sain sen valmiiksi, laminoin lasikuituun sen ja se on semmoinen kuin sen tuossa on tuo karuselli, se on semmoinen, tosi sitten on myöhemmin vähän vielä paranneltu sitä muotoa, mutta ja jalka kehitetty tuommoinen siihen sopiva ja muut rakenteet, mutta se syntyi siinä ihan yhtäkkiä Olli Borin luennon jälkeen. Se on se erikoinen juttu. Miksi sitä sanoo? Se on jotenkin semmoista jonkunlaista, osittain myös semmoista kohtalojohdatusta. Että jos Olli Bori ei ole sitä pitänyt sitä sattumalta, sitä ruotsalaisen professorin selkäluentoa. Ja sitten Irmelin läheisyys, kun se on niin silmittömän taiteellinen, niin tekemään, piirtämään, niin että satuin semmoisen tyypin tavaamaan ikkunalaudalla Ateneumissa.